tielle. Ainakin vaan sohvalla syöpi. Niinhän se pitää syödä. Eihän sehän sulla on pitää. Kyllä tänne jäänä vähän ruokaa se pitää syödä. Pientä palvella viimeisen päälle. Pitäähän se palvella. Nyt me tässä videolla muistellaan menneitä. Ja muistutetaan tätä kaikkia siitä, että menkääpäs tuonne äänestämään kultaseen Venlaan. Meidän tubettavat konemiehet ohjelma, meidän kaikkien tämän puolen tubettajien kolmen kovan kopla on päässyt Venla-ehdokkaaksi. Kaikista mahdollisista niin ollaan sinne kypiästi. Niin, semmoinen ihme on tapahtunut. Jolla ihme no, tyylillä. Annetaan se kunnia ohjaajalle ja me ei ainakaan meille. Niin, ei se varmaan ainakaan minusta johon. No Metsämanista kuitenkin varmaan jonkun verran, koska Metsämanihan on nyt päähenkilönä siinä myöskin henkilöpuolella niin äänestettävissä. Että käykää Metsämania äänestämässä myös. Käykää äänestämässä ja tietysti jos ohjelma miellytti, niin ohjelmaakin. Mutta nyt ruvetaankin muistelemaan sitten, millaista se oli se ohjelman teko. Meidän osuus alkoi oikeastaan lavalta. Edellisenä syksynä ostettiin tuo lavaa. Ja sehän oli aika katastrofi vielä siinä vaiheessa. Niin kuin näkyy, niin piha oli täynnä kasvillisuutta. Itse lavaakin oli vinossa. Eikä sisälläkään oikeastaan ollut paljonkaan mitään tehty. Ikkunat oli vielä luukkuina ja silleen. Mutta pikkuhiljaa siinä sitten talvi tuli. Välillä hyvin kylmänäkin. Ja tuli joulu. Tehtiin lavalle tuommoinen vanhasta autosta valomainos. Siinä se nyt sitten lavalla oli kaikessa komeudessaan. Tuolla me tiedettiin jo, että se ohjelma tehtäs. Ja niinpä kuvaukset sitten alkoi. Sanna sisko kuvaajineen tuli meille pihaan. Ja siinä sitten niitä ensimmäisiä otoksia kuvattiin. Moottorikelkalla ajoa siinä oli ja kaikenlaista muuta. Ja lavalle sitten myöskin tultiin ja katsottiin tuota autoa. Se oli jo ihan lumeen peitossa tuossa vaiheessa. Välillä pihalla. Milloin missäkin. Monenlaista otosta. Autoa, lumenluontia, kaikenlaista. Ja oikeastaan meillä oli tosi hauskaa. Itse kuvaaminen oli tosi rentoa. Ei siinä ollut mitään ihmeellistä. Me vaan oltiin niin kuin omia itsejämme eikä sen kummempia. Eikä meidän tarvinnutkaan olla. Välillä sitten itse kuvattiin kanssa tätä Amaliaa. Tehtiin vähän hupijuttuja. Ja Amalia tietenkin valmistautui kovasti henkisesti siihen, että pääsisi sekin sitten sinne lavalle edes pikkusen käymään ja ehkä esiintymään vähän se. Samalla Artsi teki sitikkaa ja se olikin jo tuossa vaiheessa aika lailla valmis. Siitä tuli muuten tosi hienon värinen. Kyllä sitä ihmeteltiin sitä väriä. Se oli niin kaunis. Sinä talvena tuli tosi paljon lunta, eli siis viime talvena. Lavan seinä oli kattoon asti lumessa. Aila ihmetteli, että taasko ne sinne lavalle menee. Mitä ne sille oikein tekee? No töitä. Hirveästi oli remonttitöitä. Janis oli juossut siellä järven luona lavalla tietysti. Ja kevät teki tuluaan. Artsi rakenteli siellä paljon itekseen. Välillä miekin autoin, missä minä osasin. Töitä tuntui olevan tosi paljon. Kesä ei olisi kovin pitkä aika ja konepäivän. Siihen piti vielä paljon valmistella kaikenlaista. Koneita piti myös tuua. Lava alkoi täyttymään.
Välillä oli upeita kuutamoita. Mie kuvailin niitä. Kännykällä lähinnä silloin. Silloin ei ollut vielä kaukoputkea. Mutta päivässä aikaan kuustakin sai kuvan. Kuvasin myös tähtiä ja yhtä tähteä isontaessa taivas näytti tämmöisen oudon kuvan. Valmistelin myös lavalle myytävää tai ainakin näyttelyesineeksi ja samalla omaa taidenäyttelyyni. Ailan kanssa kerättiin keväisiä sammakoita. Aila niitä mielellään kanteli suussaan ja sylki valui. Mutta kevät tuli lavalle tosi kauniina ja pikkuhiljaa alettiin valmistautua konepäivään. Tässä on kuvauspäivä. Istutettiin kukkia serryn päälle ja koneman kävi katsomassa lavan kosteutta. Pumppu on kyllä kärsinyt kosteusvaurioon. Pumppu on kyllä vuotanut joskus, se pitää varmaan vaihtaa joka tapauksessa. Täällä on pumpusta vuotanutta vettä, niin se on kyllä ehkä huono tilanne. Joo, tässä tehdään nyt kosteusmittausta. Konemani on tullut käymään meillä. Tuommoinen mittari on. Joo, tämä on semmoinen pintakosteusmittari. Joo, aika hyvää. Hieno. Olla kylppärin hommia tekemässä niin lattiasta. Joo. Tämä on aika tasainen kosteus sulle tällä ilmakieltä. Joo, kyllä. Se on nimittäin, jos mennään tuon kympistä ylöspäin, niin sitten on kosteus. Okei, okay, eli täällä on kuivaa. Kuiva kämppä. Se on kuiva aika nyt. Niin. Niin. Kyllä, hyvä. No, joo, sehän on hyvä homma. Kyllä. Ihan hyvä. Se oli nopea juttu sitten. Ei muuta kuin jatkakaa. Joo, vitsi kun on sulle kahvit keitetty, mutta kun ei ollut sitä keitintää. On meillä kyllä purut mukana, mutta kävisikö mehu? Kyllä. No hyvä. Tässä Artsi kiipee kuvauksissa antamaan lavalle nimeen. Eli ruuvane nimi kirjaimet sinne seinään. Kesä oli mitä ihanin ja lämmin. Ja lava sai nimen. Särkän vanhat koneet. Kotona sammakon kutu alkoi elää yhä enemmän ja enemmän. Kukkia oli metsässä. Oltiin Ailan kanssa tosi paljon metsässä, aina kun ehittiin. Se oli niin mukavaa. Martta hevonen oli myös kaverina, kun hevosaitaa korjattiin. Ja susikodalla. Siellä piettiin välillä tulta, piettiinpä yhdet piikkilankatalkootkin ja kaikkea kivaa tapahtui kesällä konepäiviä ootellessa. Käytiin myös susirajan rompepäivillä, josta löydettiin sitten lavalle vähän tavaraa. Tämmönen ompelukone muun muassa. Ja kesää sen, kun teki tuloa entistä enemmän ja entistä vihreämmäksi. Sitten lähdettiin hankintamatkalle. Mentiin Vihtariin, Heinäveden puolelle, Pyllikillä. Haettiin Vihtarin aseman entinen sellainen kone, joka oli tehnyt höyryvetureille vettä. Ja taas lavaa. Sateen jälkeen sateen kaaria. Vielä toinen hankintamatka Iiksenvaaraan. Sieltä löytyi vanha maamoottori myöskin. Samalla reissulla, kun käytiin maamoottori, saatiin sitten myös toinen samanlainen maamoottori, jossa oli sirkkeli mukana
hienompi. Ja sitten vielä samalla reissulla mie kävin ostamassa tämmösen vanhan Singerin. Tää oli sähkökone. Tosi vähän käytetyn näköinen. Sitten alkoikin kuvaukset taas meillä. Nyt piti tehdä rumpuja Räminä-ryhmälle, joka tuli esiintymään lavalle. Valtokukko ja kanat oli koko ajan kuvauksessa innolla mukana. No niin, täällä on pomot näköjään paikalla. Otetaan lapsi vielä, otetaan vielä. No, mutta jälkeen lapsi voi tähän väliin ottaa. Mulla käy jo niin kuin. No, meillä ei ollut sama. Hyvä, semmoset, nimenomaan, nimenomaan. Hei, ja kato, toinen pehmustettava. Niin tulee semmonen pehmeämpi ääni. Tämmösistä. Hei. Helkuti hyvä. Nyt vaan sitten joku loppukone. Joo. Idea. No niin, tässä on nyt rummut ja nyt ei puutu mitään muuta kuin rumpali, eli Simo, welcome to us. Ja tässä on kuule kapulat ja pelit kaikki, niin kuin pitää kaikki olla. Kaikki odottaa suurta Simoa rummuttamaan. Kyllä, suurta esiintymistä. Ja konemania ja metsämania tietysti totta myös. Totta kai, ja maybe Amalia. Ken ties. No niin, mutta näihin tunnelmiin tänään. Yes. Moi. Ensi kertaa, hei. Sittenpä mentiinkin seuraaviin kuvauksiin Metsämanin luo. Koneman, Simo ja Metsäman oli siellä tähtinä ja Artsi sitten neljäntenä tähtenä. Ja siinä on niitä kuvaustilanteita sitten, suunnitelmia ja muuta. Oli tosi lämmin päivä. Kuvaajaporukka ja ohjaaja oli tosi mukavia ja rentoja. Oli erittäin helppoa toimia niin kuin heidän kanssaan. Ei tarvinnut millään tavalla jännittää eikä mitään, vaan ihan vaan rempsesti kaikki sujuu. Ja totta kai siinä suunniteltiin jotakin ja he sanoo sitten vähän, että millä tavalla tai niin kuin mitä tehtäisiin suurin piirtein. Mutta kyllä se vaan aika lailla silleen luonnikkaasti sitten meni kuitenkin. Se homma sitten siihen. Rumpali huitto on jäänyt rummut vaan puu. No niin, olette harjoittuneet aika päivää jo. Ne. Joo, ne. Kaksi viikkoa huitto. Ennen niin maanantai huomioon. No niin, ne. Ei tarvitse tyhjää huittaa. Mulla tää on mukaan ottaa mandoliin. Joo, ei, niin. Tää on mandoliin tapahtunut. Joo. Jes, pysäytä hetkeksi siihen, niin otetaan kuvaaja ulos. Sitten voitte kohta jatkaa. Joskus joutuu ottamaan otoksen uudestaankin. Rummu. Ja sitten on asia korjaa, kun
Tää on tästä hetki poikki, niin vaihdetaan vähän asemia. Mä tulisin ehkä mieluummin. Kavaron ei mä voi sille poikki. Et voikaan. Joo. Niin, joo. Siinä on toistemme kuvissa. Niin. Jos se nostaa sieltä heti tähän näin. Ja... Ajaisinko mä ton auton tosta pois? Ja taas jatkuu lavanlaitto. Nyt alkoi olla jo aika valmista. Lattia oli uusittu, ikkunat oli tehty, ikkunalukkujen paikalle taidetta oli tehty ja laitettu. Tässä on siskon taideteos. Pii ihmetteli, että kovi on kovaa kiire näillä eläjillä. Ja pyyti hiiriä. Kesä oli kyllä kaunein. Artsi viritteli viimeisiä koneitansa vielä näyttelyä varten. Joka paikassa kukki. Tässä yksi niitty tuolta Artsin hallin läheltä, jossa oli paljon perhosia ja pörriäisiä. Aila nautti kesästä. Ja kaikkia nättiä kukkia oli joka puolella. Nämä olikin semmoisia vähän erikoisia kukkia, joita ennen ei ollut ollut. Nehän minun piti tietysti maalata. Totta kai laukkuun maalasin, tein kierrätystöitä ja maalasin kaikenlaista. Ajatellen myös tulevaa syksystä taidennäyttelyyn. Mutta lavalle lähinnä nyt ensin. Lava alkoi olla aika valmis. Joka puolella oli nyt uudet ikkunat niiden luukkujen paikalla. Se näytti aika hyvältä. Vielä sepeliä ajettiin tuo hiekan päälle. Oltiin raivattu kaikki nuo pihat. Ja sitten konepäivä. Sitten se konepäivä lopultakin tuli. Luonnonystävien pöytä oli tässä ja pyllikki oli myös totta kai esillä. Meiltä oli paljon autoja ja oli muiltakin ihmisiltä. Ja koneita, raktoreita. Oli tosi lämmin päivä. Ihan helteinen. Ooppelimiehen Ooppeli oli siellä myös. Ja ihmiset nauttivat lämpimästä päivästä. Paljon oli kaikenlaisen tavaran myyjää siellä. Monenlaista kiinnostavaa tavaraa. Koiria oli ja koirat haukkuu. Mie toimittelin niille vettä. Vilikoira oli tuolla tuon kärri alla. Tosi kiva koira. Minun kaveri Sirpa auttoi välillä tuolla kahviossa. Minä itse muuten siellä olinkin. Mutta minun piti välillä olla muissa hommissa. Artsi mietti, että meneekö kaikki hyvin. Oli vähän niin kuin pomona siellä. Ja sitten. Sitten tuli pojat lavalle. RR eli räminäryhmä. Lähestulkoon harjoittelematta tulivat ja ilahduttivat meitä biiseillänsä. Metsämann varmaan mietti, että mitenköhän tähän on jouduttu. Mutta hyvinhän se menee, eihän siinä mitään. Ja niinhän se menikin. Tässä vielä harjoitustilanteessa. Kuvausryhmä oli valmiina. Viimeisiä juttuja mietitty siinä. Artsi yritti viritellä sinne jotain näitä kajareita sun muita. Ja mitä nyt näitä viimeisiä valmisteluja oli? Pojat ehkä mietti vielä vähän laulujen sanoja, että millä sanalla lauletaan. Siinä meidän ohjaaja. Ja ressikka toisella puolella.
ja ressikka siinä vielä uudestaan. Ressikka oli hyvällä päällä ja niin kuin aina iloinen mies. Oli tosi hauska. Ja sitten Amalia. Amalia tulee kuuluttamaan. Räminä ryhmä. Maailman ensi ilta. Ja siitä se alkoi. Kuvausryhmä kuvasi, kun räminäryhmä rämisi. Meno oli kyllä melkoista. Meno oli kuin villissä lännessä. Tosi hauskaa. Räminäryhmä lauloi pari laulua. Oikein kunnon räminällä. Oli todella mukava. Ja sitten meillä oli vielä bändikin siellä. Anja Kinnunen ja Vanhat sävelet oli tehnyt meille ihan ikioman laulun. No, siinäkö se nyt oli se lavahomma sitten? Miettii Aila. No ei se ihan siinä vielä ollut. Myöhemmin siellä kävi kyllä porukkaa. Isojakin porukoita jotain ja viikonloppuisia muuta. Pidettiin tossukurssia ja taidekurssia. Ja yleensä kaikkea kivaa. Tehtiin ruokaakin syksymällä. Piettiin semmoinen syyspäivä siellä. Mutta pikkuhiljaa kaikki siellä hiljeni. Kesä oli pitkällä. Syksy kolkutteli jo ovelle. Tuolla näkyy vähän meidän taidenäyttelyä. Sitä oli vähän siellä sun täällä taidetta esillä. Järveltä käsin lava oli aika kivan näköinen myöskin. Mieteen koruja ja tämmöisiä sevesuden juttuja. Siinä on minun entiset koirat. Nekin oli lavalla mukana. Sitiikkakin oli saanut uudet penkit. Kaveri oli ommellut ne. Niistä tuli tosi hienot. Artsi laitteli tuota rantaa siellä vähän ja teki puita kotona. Käytiin ajelemassa veneellä lavan rannassa Palojärvellä. Isoja lehtiä. Stoppaa! Eikun, meepä vähän, voi, noin meni tuonne. Mä olisin voinut ottaa niistä kivan kuvan tänne alas. No nyt. Hienoja. Aurinko kiilteli kilpaa veden kanssa. Syksy oli tullut. Syksy ja punaiset auringonlaskut. Nyt sitten odotellaan uutta kesää. Uutta kesää lavalla. Ja mietitään, että tulee noko toista kautta tuohon ohjelmaan, joka tuli tosi hyvä. Ollaan kyllä iloisia, että sellaiseen lähettiin. Sarja Tubettavat konemiehet julkaistiin 24.10.2022. Me jatkettiin Artsin kanssa videoiden tekoa, milloin vakavasti ja milloin vähemmän vakavasti. Ja Amalia, sehän piti pikkujoulut siskonsa Matildan kanssa. Niillä tuntui olleen aika lailla hauskaa.